No niin, tervepä vaan. Nyt tulin tähän Uuskan koskelle. Läksin tuota kaveria katsomaan, niin ajattelin tuota kattouksella, miten paljon vettä ja vettä on. Vettä on paljon koskessa virtaa. En ole tässä vähän aikaa käynytkään. Mutta tämä Puuskan koski, niin tämä on Mäntyharjun puolella Toivolan Neron kylässä. Olen mä tästä nyt tehnyt näitä vilminpätkiä ja muutamia. Tämä on vissiin toinen talvikuvaus tai kolmas, mitä tässä talveaikaan käynyt. Katsotaan tuosta toiselta puolelta. Esivirta. Kyllä. Komia on. Joo, ei sitä mistään, mutta kuvasi nyt epittäin. Joo, ei tässä sen kummempaa. Niin. No, tämä ei jäädy edes talvellakaan, vaikka millaiset pakkaset. Mutta reunalta voi jonkun verran, siinä on niin voimakas tuo virtaus. Kyllä. Ei muuta kuin tervettä taas. Palautaa asia vaiheita ilmaantumaan.